Jos sä meinaat pyörittää tätä bisnestä, sun on kerta kaikkiaan mentävä ulos tosta ovesta myymään. Menisit ite tonne kertoo ihmisille, kuinka ainutlaatuisia noi sun märät taulut on. Säällistäkö sä jäit tänne roikkumaan? En. No miksi sitten? Koska armeijan persistä. Tämmönen hyinen kadunpiirikö ei oo? No on tääkin. Täällä on vaan yksi kusi. Niin. Sinä. No onpa siistiä kuin joulu.